What's up, people? Welcome back to my YouTube channel. It's so nice to have you all back again. And we're going to be diving right into the show titled Sete Liao Tomati. And this literally means banknote machine. It's from Speed Show. So stick with me to the end. Let's dive right in without further delay. Sen seteliautomaatin, että kun panee... Ai, onko niitä semmosikin? Mä oon vaan kolikoilla pelannut. Okay. Voiko niitä nyt pelaa setelilläkin? Enkä sitten vähän. Kuule, kyseessä ei ole mikään pajatso, vaan seteliautomaatti, jonne pannaan semmoinen kortti ja siitä tulee rahaa sitten. Ei tule. Tulee? Ei tule. No, tässä lukee, että kun panet kortin, niin tulee rahaa. Lukee, mitä lukee, mutta ei tule. Paljon vetoa. Minä yritin viime yönä laitoon kortin, sinne tuli punainen leima, sanottiin tili tyhjä, toiminta lopetettu toistaiseksi. No niin, siinä sitä ollaan. Pankit investoi miljoonia markkoja kaikkiin automaatteihin, ja sitten kun pitäisi toimia, ne ei toimi. Ne on pelkkiä susia. Joo, kyllä pitäisi. Just siinä vaiheessa. Sen verran odottaa, että ne Usveitsi on niin loppuun kehitetty, niin. Ja sitten vasta ottaa se. Arvaa, olis mulla hätä. Okei, you want to try? Tossa vaiheessa. Henkilötunnus oli 97665322241. Venttaa vähän, kohta tulee rahaa ja sitten saa... 1150 ja 50. Mitä hemmettiä, kuka? No saldohan sä kyselit. On sulle kynä ja paperia, ettei tarvitse koko ajan samaa toista. Kas, kyllä pitäis löytyä jo. No eihän sulla kumminkaan ole. Ota tuosta logerosta. Oh. No, onpas tämä nyt todella hyvä pankkipalvelu, mutta on tämä tietenkin vähän hassua. No mikä tässä nyt hassua on? Puhuuhan se ritari Jassan autokin. Ja se sentään höpisee mitä sattuu, mutta meikäläinen puhuu vaan raha-asioista. Niitä 1150 ja 50. Niin, en minä olekaan sillä siis. No millä? Kun minä vaan ne yllätän, kun rupeaa puhumaan siitä. No tämä menee ihan lässytykseksi. Paljon sä otat? Jaa, no mä ajattelin kuulla semmosen... 700. Tai panepas kuule yksittäin tonni, kato niin ei tarvitse käydä yhtä mittaa niin kuin räpläämässä. 200 saat. Entä 200 saat? Ei kuule, kyllä me otan tonnin, katsopas kun nyt on just semmoista pientä laskua ja pientä menoa tässä. 200 ja sillä sökö. Kukas toi muuten on tuolla ulkona? Ai, no siellä ikkunan takana just. Ai jaa, joo. Tuo vaan... Yksi Heinonen, se on meillä töissä. Ei ole Heinonen, se on Erkki Laukkanen. Eikä se ole enää teillä töissä. Sehän sai potkut ryyppäämisen takia. Aljalle, sinä oot menossa. No en varmaan ole. Jaa. Kas. Kyllä se sittenkin on Erkki Laukkanen. Se on vaan niin kaukaa, siis niin kuin Heinosen näköinen. Ei tippaakaan Heinosen näköinen. Eikä sulla mitään laskuja ole. Ja sitä paitsi, olenko minä sinun mielestäsi ihmeräpellin? Ihmeräpellin? Miten niin? No just sanoit ulkona Laukkasella, että varttoo sekunti, niin minä vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, niin lähdetään vähän ihmottelemaan. No en varmaan sanonut. Vokottelen ihmeräpeltimestä tonnin, näin sinä sanoit, sanatarkasti. Aha. Ja sitten sanoit vielä, että hyvä juttu tommonen automaatti, kun akat pankissa aina kattoo niin pitkään, kun menee 6 kertaa samana päivänä 100 000. Niin, katsopas, kun sattuu olemaan Laukkasen kanssa vähän työasioita. Aivan työjuttuja, juu. Työasioita, oikein, niin. Laukkanenhan sai potkun. Sääliks käy sitäkin miestä ja perhettä. Kuule. No hyvä on, 200 annan. Jos annan tonnin, niin panet menemään ainakin 600. Kuule, ja tulee turhaa riitaa kotona taas Lylin kanssa. Se on yhden jutun nyt. Kuule, Erkki Laukkanen on pohjimmaltaan oikein hyvä mies. Mutta päällimmältään täys nuija. Ja huska, vaimo ja lapset kärsii. Sitä paitsi se on sulle se ennestään 700 velkaa. Niin joo. Mut sä lupais maksaa huomenna. Ei muuten maksa. No, mistä meinaatte mennä? No, kun sattui tää solmiokin, niin ajateltiin mallas altaa sen poiketa vaan. No, hyvä on, menkää nyt sitten, mutta vaan pari olutta ja pyttipannut. Siihen menee kuule vajaa 100 ja 5 bussilla sitten kotiin. Muuten tulee taas taksimatka. Sanoppa, koska olen taksilla tullut. Toissa iltana. Niin, no toissa iltana. Mutta kato, silloin mä taas tapaisin laitisen tapsen. Niin. Älä valehtele, ei pidä paikkaansa. Sen ämmän kanssa sinä olit Minkä ämmän? Ja sitä paitsi kuule, mikä sinä olet minun ystävieni ämmittelemään? No se Anneli on kuule semmonen ämmä, että... Kuule. Miten? Sano. Anneli on meidän osaston sihteeri. Hän on hyvin pidetty ihminen. No
niinpä on, tosiaankin. Hyvin pidetty ihminen, kyllä tosiaan. Joka ilta tänne tulee joku jätkä ja yrittää saada tonni, kun pitäisi viedä Anneli ulos ja pitää sitä taas oikein hyvin. Aha, no hyvä on, kuule. Puhutaan niin kuin mies miehelle, kato. Sovitaan niin, että sinä annat mulle sen 200 ja sitten minä menen Annelin kanssa kaljoille. Vai kaljo? No. Hyi, hyi, hyi. Iso mies ja kahden lapsen isä. Yhden. No mikäs se on sitten siellä Lievestuoreella? Niin, että mikä Lievestuoreella? Antti, ikä 2 vuotta. Niin, no Antti, niin no. Niin, että mitä sinä senkin menit tekemään, kuule? No mitä se sulle kuuluu? No ei se muuten kuulu, mutta tavallaan se nostaa sinun lapsimääräsi 1-2. Kuule, se on täysin minun henkilökohtainen asia, monta kun ei, se ole täysin sinun henkilökohtainen asia, kuule. Se on meidän molempien asia. Minä lähettäin kerran kuussa elatusmaksut Lievestuoren. Ja kuule, kerran maksoin ihan hyvästä sydämestä, vaikka ei tilillä ollut penniäkään. Niin. Asia on katu niin, että noin aukinaisen miehen ei pitäisi mennä tekemään ylimääräisiä ihmisiä. Mikä? Kerro mulle nyt ihan suoraan, miten se oikein tapahtui ikään? No kato, kun siellä oli Lievestuore, oli humppafestivaali. Niin. Humppafestivaali. Kun me siinä humpattiin. Niin kuten, siis humpattiin vaan ja... Kerro vaan, mulle voit kertoa. Kuule, ja kuule, mitäs minä sulle oikeasti niitä juttuja kertoin? Kato, sinä olet kone, ja nyt minä sanoinkin sulle yhden jutun. Kato, kyllä ihminen aina kone voittaa. Ehkäpä sinulla on enemmän rahaa, kuule, mutta mulla on taas niinku paremmat ilmeet. Katoppas vähän tänne. Siitä sait senkin mutterilaitikko. Pidä rahas! Niin ajattelinkin pitää! Just! This banknote machine was just trouble. How come the machine knew about Pete's private life and other escapades? I was so shocked, believe me. I was like, how? Is that somebody in there or is just the machine talking? Because he knew a lot, even what happened in the evening when Speed went to, you know, have fun, and also how many kids Speed had. I was so shocked. How will somebody come to withdraw his money and you're telling the person how much you will do as an ATM machine? Guys, I really enjoyed watching this. Believe me, I really totally enjoyed watching this. It was so hilarious. I was literally glued to my screen. I was like, oh my God, what's happening here? I was reading the words one by one because I didn't want to miss out on any of the conversation. I honestly love watching these guys. Let me know what you think about the show in the comments. Thank you so much always for coming back to watch my videos. It means a lot to me. Don't forget to subscribe. Please do also subscribe if it is your first time passing my channel, okay? So we'll see you in our next video. Bye.